Terve, se on yhden tähden invalidi jälleen maailmalla pitämässä 10 kysymystä invalidilta ohjelmaa ja olen tänään saanut vieraaksi Timo Kahilaisen eli Esko Mörkö, Timo Silakka ja noin 100 muuta hahmoa. Timo, kiitos, että olen saanut tulla. Kiitos. Joo, sä oot täällä meillä kylässä itse. Niin, kyllä. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Aloitetaan ihan perinteisesti siitä, että... Sulla on kysymyksiä, niin sanottu kysymyspatteristo. Kyllä, kyllä. Aloitetaanko ihan... Eli aiheena on huumorin rajamailla. No niin. Katsotaan, kuinka mun käy. Joo. Eli huumorilla on ihan valtava voima ihan kaikille. Oletko uras aikana kohdannut tilanteita, joissa huumori on auttanut ihmisiä vaikeissa elämäntilanteissa? No ihan ekana tulee mieleen toi heroiinilusikka jostain 90-luvun puolesta välistä. Siihen aikaan kun kummelit aloitettiin 91, niin sinne meille ruvettiin lähettämään postia. Ei ollut vielä internettiä. Niin postia rupesi tulla sitten, kun muutama vuosi oltiin tehty, niin sitä tuli sitten aika reilusti. Siinä vaiheessa, kun Musavisa tuli, kun sai osallistua kummelikilpailuun. Joo, eli Musavisassa sai sitten arvata. Ja siinä oli se oikea vastaus. Kanada. Kanada. Ja sieltä tuli yksi kirje, jossa oli lusikka. Ja sitten pitkä kirje, jossa kaveri ilmoitti, että hän ei enää tarvitse tätä lusikkaa. Se oli heroiinilusikka. Hän on teidän avulla. Ja ihan oikeasti näin sanoin, että teidän avulla pääsin tästä irti. Ja mä oltiin aikaa, että oho. Että se on aikamoinen prenikka rinnassa. On. Kun me aloitettiin tekemään 91, niin Suomessa oli silloin aika tervainen lama. Ja siis tervainen on oikea sana, että aika paljon tuli silloin ja sen jälkeen tullut, että kyllä se niin kuin auttoi niin kuin ihmisiä ja perheitä. Niissä pahoissa tilanteissa oli paljon konkursseja ja kaiken näköistä, mitä nyt tämmöinen lama nyt voi tehdäkin ihmiselle, niin se oli auttoi paljon ja monia. Et siitä tuli palautetta. Kun me tähän katsottiin, se oli vielä yhtenäiskulttuuri, että kun oli vain 2-3 kanavaa, niin perheet kokoontui kattoon yhdessä sitä silloin isovanhemmat ja muut. Niin se varmaan se huumori, kun yhdessä pystyi nauraan, isä, äiskä, muksut, isovanhemmat. Kyllä. Ja tietysti siihen vaadittiin jonkinlainen kummeligeeni, eihän sitä nyt kaikki tykännyt. Mutta ne, jotka siitä sitten tykkäsivät, niin varmaan on ollut sellainen hyvä hetki siinä illassa olla hetken aikaa. Ja se jatkui sitten, se yhteinen nauru. On. Ja seuraavaankin siis päivään. Kyllä. Ja siis se, että kun ne on jäänyt elään siis omalla tavallansa niin, että on tietty ikäpolvi, ketkä on katsonut niin kuin ihan kaikki kummelisketsit ja siihen aikaan niin kuin ihan kaikki komediasarjat, mitä on ollut. Ja sitten niin kuin nykypäivänä teidän sketsit liitetään esimerkiksi TikTokissa. Liitetään aina, että sisältyy joku lause ja sitten on pieni pätkä jostain. Esimerkiksi normipäivä on varmaan niin kuin semmoinen aika pitkälle käytetty, mitä toiset ei niin kuin tiedä, että hei, mistähän tämä on. Itse pystyy luettelemaan suunnilleen jakson, että mitä kaikkea siinä on ollut. Niin. Mä oon sen verran vanha guppe, että mä en tiedä TikTokista, eikä mulla ole TikTok-sovellusta. Tiedän vaan, että mulla on annettu kertoa, että näin on käynyt. Että sehän on siis jatkanut tarinaansa, kun se tuli TV:stä, sitä tehtiin VHS, sen jälkeen tehtiin DVDt, ja sitten se meni YouTubeen, ja nyt onkin tietysti kiva, että siellä joku vielä vähän jatkaa elämäänsä siellä TikTokin puolella. Ne taitaa olla tällä hetkellä myös Netflixissä ja Yle Areenassa. Aha, joo, no sieltä löytyy. Elävässä arkistossa taitaa olla kaikki. Arkistoituna. Niin, kyllä, kyllä. Joo.
Okei, seuraava kysymys. Joo, pieni hetki. Kuumottiko koskaan kummelisketsejä tehdessä, että joku saattaisi loukkaantua? Miten te olette ryhmänä ennen ja nykyään pohtinut huumorin rajoja? Ekaan kysymykseen siis, eli kuumottiko tehdessä? Kyllä. Ei. Ei meitä se, ei siihen ajatusta silloin. Mutta sanotaan näin, että meillä oli meidän ohjaaja Matti Grönberg Ylen puolesta, niin kyllä se siis jonkinlaisia niin kuin suitsia veti, että nyt otetaan vähän takaisinpäin. Kun sä teet huumoria, niin siinähän on semmoista vähän niin kuin tämmöistä taiteilua, nuorella taiteilua, että jos sä teet täysin varman päälle, niin ei se silloin, siinä pitää olla pieni vaaran tuntu. Mutta niin kuin kyllä me se ymmärrettiin silloin, että siellä liikutaan aina välillä siellä rajamailla. Ja sen hyvän maun rajamailla. Kyllä. Siinä on just se, että missä kulkee se hyvän maun raja, niin se on tänä päivänä ihan täysin erilainen kuin mitä se on siihen aikaan ollut. Niin, kyllä varmasti. Näin se on. Se, että ne mitä te olette tehnyt niin kuin kummeli TV-sarjoissa, niin huomaa kyllä, että elokuvissa te saitte sitten niin kuin huomattavasti vapaammat kädet niin kuin tehdä sitä, niin kuin, mitä on esimerkiksi ehkä ollut kiellettyä esittää 7:30 joka keskiviikkoilta. Joo. Ja uusintana viikonloppuisin. Joo. Siis ainoa, mikä meiltä on siis sensuroitu, oli jollain kaudella, meillä oli aika roisia sketsejä, ja se panomies jäi pois. Että sinne tuli palautetta Ylelle, ja siitä huolestuttiin. Ja sekin palaute oli vielä niin kuin, sinne sai soittaa, se oli yleisöpuhelin, mikä ne kirjasi semmoiseen taululle sitten, ei silloinkaan ollut vielä internettiä. Joo. Niin ne tuli sieltä taululle, sinne oli tullut sitten muutama 10 puhelua. Ja niitä sarjaa kun tehtiin samaan aikaan kun sitä näytettiin, niin silloin Matti teki päätöksen ja otti tämän kyseisen sketsin pois. Joo. Sä oot jossain haastattelussa on niin kuin, muistan, että sulta on kysytty, että onko joku sketsi, minkä olisit halunnut, että kummelissa esitetään, niin tämä kyseinen sketsi on ollut semmoinen, mitä olet sanonut silloin. Joo. Että Ja sitten kun näitä, nyt myöhemmin kun niitä sitten uudelleen otettiin Ylelle esitykseen, niin sieltä tuli kysymys Yleltä, tai siis se itse asiassa lähti siitä, että Yle sanoi, että te edelleen sopimuksessa luki, että te vastaatte niistä sketseistä. Ja mä kysyin, että hetkinen, että olette nyt nähnyt nämä sketsit jo moneen kertaan, että mitä vastuuta tässä nyt sitten on, niin se oli vaan muotoseikka, sitten sanoi Yle jotain. Ja sitten se keskustelu jatkui, että onko siellä nyt sitten jotain, mistä voisi joutua isosti vastuuseen, vankilaan. Joo. Tai sakkoja. Niin silloin mä sanoin Ylelle, tai me yhdessä sitä vähän pohdittiin, niin siellä on yksi sketsi, kun siihen aikaan oli paljon terroristi-iskuja. Kun ne sketsit meni Ylelle. Joo. Niin mä sanoin, että se ei olisi kauhean kiva, jos on tapahtunut joku isku ja samana päivänä tulee Asis Compact Fight. Ja se jäi siihen, kunnes yhtäkkiä tulee iltapäivälehdet soittaa, että se on sensuroitu sieltä. Näin se meni. Joo. Eli sitä ei, siellä sitten oli jossain kohden tullut vaan päätös siitä, että se otetaan pois. Se on ehkä ihan ymmärrettävää. Se on toisaalta Yleltä ihan ymmärrettävää. Asis jatkaa matkaansa jossain muualla, mutta silti mä en, niin kuin, että kyllä mun mielestä niin kuin, pitää pystyä tekemään hyvänen aika terroristeista tai sketsiä. Miksei? Niin, siis niistä nimenomaan pitäisi pystyä tekemään sketsiä. Kyllä. Niille pitäisi nauraa. Siis mä pystyn tämän ymmärtämään myös tällä, että kun kaikki mahdolliset nämä rikossarjat sun muut, ne pyörii pelkästään niiden ympärillä. Niin, totta kai, joo. Mutta tavallaan niin just, että
miksi sitten sketsi otetaan. Mutta se oli se alkuperäinen idea, että jos se tulee siinä päivänä, kun on tapahtunut tämmöinen tragedia ja on murhenäytelmä, mitä ei ikinä voi kuvitellakaan tapahtuneen. Se ei hyvä. Mikä se muuten se toinen kysymys on? Se, että, että miten te olette pohtinut niitä huumorin rajoja? No tossahan ne varmaan nyt Joo, kyllä. Aika hyvin tuli. Joo. Elikkä invaliidina elämä on täynnä haasteita, mutta myös hulvattomia tilanteita. Onko sinulla kokemusta siitä, kun jokin asia menee pieleen tavalla, joka muuttuu koomiseksi? No on. Muutama viikko sitten tapahtui tämmöinen, meillä oli keikka mun bändillä Just in Time, ja mä lainasin naapurilta Transitin, hyvin vanhan Transitin, siis pakettiauto, ja lähdin viemään kamoja sinne keikkapaikalle, ja se keikkapaikalla on kapea, siis tämmöinen tunneli, josta ajetaan. Ja sinne tunnelin ajetaan niin kuin yksisuuntaiselta kadulta, ja mulla oli vieressä auto, ja mulla on Transitti, mä en päässyt koukkaan, kun sä ajat kapeeseen tunneliin, niin pitäisi koukata. Joo. Ja että se auto menee. Kyllä. Ja kun siinä oli vieressä auto, ja mä olin täältä roodannut kammat, ja mä olin ihan puhki ja itse asiassa kipeänä vielä, niin mähän käännyin siitä, ja se jäi siihen jumiin, ja sitten mä otin vähän taaksepäin, ja käänsin vielä, ja sitten kuului. Ja se meni se sivuovi lyttyy, ja ikkuna rikki. No mä rodasin kammat, siinä peili roikkui. Tarina jatkuu. Se peili roikkui siinä, mä menin eräänkin, kun ei tässä nyt mainosteta mitään kauppoja eikä haukuta ketään, mutta menin erään sitten rautakaupan hakeen liimaa. Mä sain sen kiinni siihen sen peilin. Ja ostin ison liimatuubin ja mulla oli kädessä sen auton avain ja oma puhelin. Ja se tuubi oli aika iso, se räjähti käsi. Se oli semmoista ihan litkua, se superliima. Ja sitä valui käsiin ja joka paikkaan. Ja mä kiroin siis aika julmetusti. Ja heitin puhelimen ja auton avaimen sinne autoon sisälle. Ja se liimaa oli mennyt siihen auton avaimeen niin, että se meni lukkoon se ovi. Mä oon kädet liimassa ja sen Transitin ovet on lukossa. Ja siellä on puhelin ja avain. Mä menin sisälle ja sain sitten soitettua naapurille, että tähän tuli kolu tähän teidän autoon ja feili on niin irti, mutta mä oon täällä rautakaupan pihassa ja mä en pääse siihen autoon sisälle. Pystyn aika lailla niin kuin, eli, siis, jos tässä olisi ollut kuvaaja matkassa, niin tämä olisi ollut niin kuin valmis. Eli siis semmoinen sketsi, että äijä lähtee ulos ja jää pihalle ja se on yöpukusillaan 30 asteen pakkasessa, on täysin mahdollinen. Joo, elämässä. kyllä. Ja tämä tapahtui 2 viikkoa sitten. Joo. Ja mä se totta kai sitten niin kuin jälkihuomautuksessa täytyy maalata se ovi. Joo, ymmärrän. Joo, kyllä. Niin, kallis keikka. Joo, kyllä. Okei. Sitten, miten suhtaudut siihen, että jotkut kokevat invalidisuuteen tai vammaisuuteen liittyvän huumorin araksi alueeksi? Voiko sun mielestä kaikista vitsailla? Ja jos voi, niin miten se pitäisi tehdä? Tämä on vaikea kysymys, koska eihän mulla ole minkäänlaisia mahdollisuuksia vaikuttaa muiden ihmisten ajatuksiin. Jos joku ajattelee, niin sitten hän ajattelee. Mutta sitten se on se isompi toinen kysymys siinä, että kellä on se valta rajoittaa, mitä tehdään ja mitä saa tehdä ja mitä ei. Niin, minkä kukakin laskee siihen, että mikä on hauskaa. Niin. Tänä päivänä tuntuu, että ei mikään saisi olla oikeastaan hauskaa. Mutta minkälainen komitea meidän pitäisi perustaa siihen, joka antaa selkeät säännöt tähänkin kysymykseen? Että siinä on 2 tietä. Tiedän, mistä kirjoitan seuraavan blogikirjoitukseni kyllä. Että sanotaan nyt näin, että ehkä mä oon enemmän siellä sananvapauden puolella tässä asiassa, tai ilmaisun vapauden puolella. Että kuitenkin se riski, että jos joku, vaikka nyt tässä tapauksessa invalidi loukkaantuu, mutta sitten taas toisaalta, miksi tarvii tehdä mitään tarkoituksellisesti, missä haluaisi loukata? Kyllä. Mutta silloin ehkä se raja on just tässä.
Että jos joku tarkoituksellisesti haluaa loukata, on se sitten ketä tahansa, niin se on, ja sitten se muuttuu ilkeydeksi, sitä kautta se muuttuu pahuudeksi, tai siellä on jotain kaunaa tai jotain muuta. Mutta jos se tehdään niin kuin tasaveroisesti huumorin ehdoilla, niin eikö silloin voisi ajatella näin, että kaikki on mahdollista? Kyllä, kyllä. Joku tämmöinen. Joo. Hei, me perustetaan komitea tästä. Joo. Annetaan selkeät ohjeet. Kyllä. Ohjeista. Joo. Sitten, miten koet, että suomalainen huumori on muuttunut vuosien varrella? Onko siitä tullut varovaisempaa ja onko se hyvä vai huono asia? No, on sitä vähän ehkä kädenlämpöisempää tietysti voinut tulla. Itse sanon, että internet on aika niin kuin, ehkä niin kuin se, että siellä on enemmän niin kuin vapaata tehdä huumoria kuin se, että mitä sä voit niin kuin tuottaa eetteristä. Se on nyt joo, kyllähän näin se on. Että se on huumorin on tietysti siirtynyt vähän eri paikkoihin. Että joo. Kun internetissä sä pystyt blokkaamaan esimerkiksi ne, ketkä kirjoittaa, että et sä saa tehdä tästä tämmöistä juttua. Taikka sitten ihmiset saattaa tehdä YouTube-videon ja ne estää kommentoinnin siitä vallan. Se just näin. Ja tietysti siinä on myöskin sit se, että kenen rahoilla sä teet sitä huumoria. Sä teet Ylelle verorahoilla. Niin Yle on ottanut nyt siitä vastuun niin kuin itselleen, että se kontrolloi, mitä sieltä Ylen arvojen mukaan lähetetään. Kyllä. Ja se on nyt siirtynyt niin kuin Ylelle, kun se aikaisemmin Ylellä on ollut niillä tekijöillä. Yle on ollut mahdollista. Kyllä. Siellä tuli niitä ylilyöntejä. Kaiken näköisiä. Ja sitten valitukset meni sitten sille tekijälle. Mutta nyt Yle etukäteen katsoo, että tarkistaa, että kyllä, ja niillä on varmaan melkoiset kanssa työryhmät pelkästään. Siellä on aikamoiset työryhmät sitten tarkistamassa näitä asioita. Kyllä. Hyvinkin ymmärrettävä. On, ja siis se, että ei puhuta pelkästään kummelihuumorista, vaan puhutaan niin kuin periaatteessa kaikista niin kuin suomalaisista sketsiohjelmista, niin huumoria ei saa enää tänä päivänä tehdä samanlaisilla meriteillä tai se, että niin kun, jos sulla on ollut huippukäsikirjoittaja, ei se ole enää siitä kiinni niin kuin tänä päivänä. Että jos sulla on ollut, otetaan nyt vaikka Ere Kokkonen on ollut niin kun elokuvan tuottajana, niin se ei välttämättä ole tänä päivänä enää sama asia, että kuka sen tekee, kun se on yleisöstä kiinni. Niin, aivan. Olisi tietysti siis käsikirjoittajilla on tietynlainen apina selässä. Kyllä. Katsomassa, mitä sä teet. Niin, kyllä. Että niin. Onko se sitten hyvä vai huono? Niin? Kanvaara. Seuraava kysymys. Joo. Huumorissa on usein kyse vaikeiden asioiden käsittelystä. Mikä on omasta mielestäsi vaikein asia, josta olet koskaan tehnyt tai nähnyt tehtävän huumoria? No, tuo on vaikka montakin vastausta. On suuri. Tämä on joku Asis. Oli yksi semmoinen. Mutta ehkä Asis Combat Fire, missä on niin terrorista, niin se oli tehty aikana ennen terroristi. Kyllä. Se kannattaa nyt muuten muistaa tässäkin, että se oli niin terrorismi, mitä me nyt tunnetaan, niin sitä ei silloin ollut vuonna 1994 sellaisena kun se on nyt. Kyllä. Se tuli vasta niin kuin 10 vuotta sen jälkeen. Mutta niin, että onhan niitä kaikkia rajoja rikottu. Jotkut onnistuu, jotkut ei. Ja joku... No siis, stand-upissahan mennään aika pitkälle. Tuossa ennen kuin aloitettiin, niin juteltiin Dave Chappellista esimerkiksi, niin se kyllä varmasti jakaa. Kyllä. Varmasti jakaa ihmisten mielipiteitä, jos kuka tai mikä.
Ja Dave Chappellilla on tuskin asiaa Ylelle. Niin on, kyllä. Omasta mielestäni ehkä semmoinen pitkäikäisin, missä on rikottu rajoja, on ollut Vanaja. Kiitos. Oliko toi kehu? Kyllä. Kyllä. Siis se, että kaikesta Vanaja. huolimatta. Pyörätuolissa, niin. Jos joku ei tiedä Vanajan, kuka on Vanaja, niin me tehtiin Vanaja-trilogia. Lihaksia luoteja, lääkärit tullessa sitten jurismia, jossa tämä sama herra Heikki Vihisen esittämä tyyppi tosiaankin on pyörätuolissa. Ja se itse asiassa sen Vanajan idea lähti silloin, se oli Silvennoisen tai jostain sieltä se kumpuaa. Se oli semmoinen, sä muistat sen, sä oot kävelevä tietosanakirja, niin mikä oli rikossarja 70-luvulla, missä oli pyörätuolissa toi etsivä? Meneekö liian kauas? Kyllä se taitaa mennä. Itsellä on Columbo. Ei ole Columbo, se samoilta ajoilta kuin Columbo oli, vähän vanhempi. Mä en muista sen nimeä, se varmaan joku. Niin se tuli tämmöisestä ihan, ja niin. Mutta hämmästyttävää siinä on, että no toki ajat oli ne mitkä oli, mutta mä en ole kuullut keneltäkään siitä, että sitä olisi pahastunut. Vaikka siinä Torontossa rikotaan rajoja. Vihinen kävi monesti siis tämmöisessä invalidikoripallo tai tämmöisissä Vanajana, ei nyt montaa kertaa, mutta oli jo usein niissä läsnä tai pelaamassa mukana. Tai, että ei ainakaan niissä piireissä sitä niin siitä ei ole niin kuin, se on ollut enemmän, siihen aikaan se on rikkonut niin kuin just semmoista stereotypia rajaa, että invalidia tai niin kuin tämmöisiä, niitä ei voi esittää telkkarissa ilman, että siitä joku loukkaantuu. Mutta silloin ei ollut juuri yhtäkään sarjaa, missä olisi ollut. Niin. Ja ihan toisaalta rehellisyyden nimissä on sanottu, että kyllä siis Vanaja jakoi mielipiteitä, mutta se ei välttämättä ollut se pyörätuoli se juttu. Vaan se ei vaan itse poliisipäällikkö. Niin, se oli niin inhottava ja monet ei tykännyt sen tavasta tehdä asioita ja se jakoi niin kuin sitten. Ja itse niiden sarjojen niin kuin genrekin oli tämmöinen underground. Se oli meidän sipasu sinne, tiedätkö, underground-puolelle. Kyllä. Ja niin kuin sanottu, eihän mä voida tietää siis, mitä ihmisten päässä on liikkunut. Tietysti se on voinut loukata. Who knows? Niitä kun katsoo, niin välillä tuntui siltä, että ei silloin ole liikkunut kenenkään päässä yhtään mitään. Joo, no, mutta siellä se on. Kyllä. Tehtynä. Ei sille voi enää mitään. Kyllä. Sitten sä oot ollut mukana monessa legendaarisessa komediateoksessa, Kummelin ulkopuolellakin. Minkälaisia kohtaamisia sulla on ollut, sanotaan nyt heittomerkeissä, fanien kanssa, joilla on jokin vamma tai sairaus? Kohtaamisia on ollut paljon. En mä nyt pysty mitään yksittäistä tai ei mitään yksittäistä tuu mieleen. Ja eihän mä nyt tietenkään voi tietää, kuka on, arvata, että millä lailla joku on invalidi tai onko joku. Joo, sitä ei tänä päivänä, se on häilyvä raja. Niin, mutta kyllä niitä on kohtaamisia paljon. Ja mun mielestä se on ollut kaiken kaikkiaan aika hellyttävää, siis, että kuinka siitä tulee joka puolelta, että sitä tervehdyksiä kaiken näköisiltä ihmisiltä, kaiken tyyppisiltä, että siis tavallaan se meidän huumoria ei, silloin oma, se ei ole toisen raja. Se on jossain muualla sitten se, että ne jotka ei tykkää siitä, koska toden totta ei kaikki nyt meidän jutuista on tykännyt, mutta sitten riittävästi on kuitenkin tykännyt. Ja se fanikunta on ehkä tänä päivänä on just sitä, että jos joku tekee YouTube-shortsin tai TikTok-videon, missä on käytetty teidän jotain sketsiä, niin teillä on niin paljon semmoisia niin sanottuja kirjoittamattomia faneja, niin kuin esimerkiksi tässä nykypäivän nuorisossa. Että kun se on eri asia, millä tavalla mä käsittelen sitä teidän huumoria. Niin, sä oot pikkupoikana nähnyt ne telkasta. Niin, ja mä pystyn samaistumaan
niin moneen semmoiseen hahmoon, Niin. mitkä niin kuin on itselle sillain niin kuin invalidina tärkeitä. On Niin. esimerkiksi potilas Saarinen, Niin. jos lähdetään siitä. Ja. Niin se, kun mennään lääkäriin, Niin. sanotaan, että joku vaivaa, Niin. on vähän tukkosutta dedässä, niin sieltä vedetään lastenjojo. Niin. Tai hauenpääkurkusta. Tai rypäleitä jostakin. Ne saadaan käsi irti. No. Niin. Nämä on ihan kuoliossa nämä varpaat. Tässä on sulle tämmöinen kiva pongorumpunen. Voit ruveta tekemään. Se helistin, ne varpaat. Joo. Muistan Niinpä. kyllä joku. Joo. Hessu tekee tälleen ja sun naamaneessa ja menee ehkä se sen siinä. positiivisuus oli joku semmoinen niin kuin semmoinen, se yltiöpositiivisuus, että kyllä. se sanoi, no niin! Niin, kyllä. Ja sitten tämä puukäsitöiden opettaja Harri Höylä soikkeli, ja kun sekin täytyy tehdä näin. Joo. Joka ei tahdo saada millään sanottua asioita. Niin sen ymmärrän tollain, niin kun, jos on vokaalinen dystonia tai ylipäätänsä on vaikea äänkytys, niin sen ymmärtää sitten taas sillä niin kuin omalla tavallansa ottaa huumorina, että ihan kaikkea ei kannata ottaa niin vakavasti. Kyllähän me niin kuin, kyllähän siis noi on just semmoisia kanssa, että ei tänä päivänä pääsisi tekemään. Niin. Ja etkä sä olisi tietänyt sitä, että kuinka tärkeää tämmöiset on esimerkiksi mulle, ellei mä olisi päässyt sitä itse sulle kertoa. Ehkä noissa on siis myöskin sit se, että me myöskin laitettiin myöskin itteemme likoon. Me ehkä ei tehty niitä sieltä yläpuolelta, vaan me tehtiin niinku, kyllä. Jos sitä yhtään näin voi puolustella, mutta täytyy sanoa, että kyllä mä oon ainakin niinku kaikki heikkouteni näyttänyt ihan. Silvennoinen aikanaan sanoi, kun ne Ollin kanssa aloitti tekemään kummelia, että otetaan mukaan tuo Kahilaisen Timo. Olli kysyi, että miksi? Otetaan se, koska se on niin lyhyt. Okei. Olli muistaa. Toki se nyt oli muitakin, mutta sen mielestä se oli tavattoman, niin että meistä tulisi hyvä parivalio. Ja niinhän meistä tulikin. Niin on, kyllä. Jakke ja Sepion kanssa. Ehdottomasti kanssa näitä. Joo. Mutta siis mutta niin, näissä on monta monessa. Ja Perunuppi ja Esa Nahka. Joo, ne on kanssa. Mutta joo. Sitten tätä purettiin tuossa aika pitkään ennen kuin tätä alettiin, että jos sä saisit tehdä täysin uudenlaisen kummelisketsin, niin minkälainen se olisi? Täysin uudenlainen kummelisketsi mistä aiheesta tai ja mistä vaan? Siis jos olisi esimerkiksi aistiyliherkkyyksiä tai invalidisoiva sairaus tai niin kuin sillain, että mikä liittyy niin kuin tähän niin kuin invalidiuteen. Niin, no siis jos sitä kerta kaikkiaan lähtee tekemään, niin sitähän ei saisi tietenkään pelätä. Ja miten sen sitten ottaisi? Tietysti nykyään on näitä sääntöjä just, että kuka saa esittää mitä ja miten representoidaan asioita ynnä muita. Näitä voisi tietysti miettiä päänsä puhkia ja päätyä siihen, että ei asiasta kannata tehdä mitään sketsiä. Ja niinhän monet tietysti tekee. Mutta jos nyt ajatellaan, että jos nyt joku idis voisi olla niin vaikka yli-innokas auttaja, joka henkilökohtainen avustaja, joka on täysin pihalla siitä todellisuudesta, missä mennään. Niin ehkä siitä voisi saada joku komiikan nyt vaikka sitten Pyynikin näkötorni. Niin, Pyynikin näkötorni ja sitten niin. Kantaa kaveri pyörätuolissa, reppuselässä. Niin. Tai jotain, että siitähän voisi jotain tämmöistä lohjeta. Ja tietysti noissa monesti on siis semmoinen, että me oltiin niitä ekoja istuntoja Ylellä, kun oltiin, niin kun ne luki ihmetyksissään niitä meidän käsikirjoituksia. Että metsätyömiehet ovat metsässä ja tehneet puukasan ja siihen tulee työjohtaja paikalla sanoa, että tämä on väärä mettä, että se on tuossa kilsan päässä. Jonka sitten me sanotaan selvä. Niin. Se luki sen tästä, katsoi meitä syvä niin kuin ihmetys silmissään, että oliko tässä jotain hauskaakin.
Sitten meidän oli pakko, niin se on siinä se hauskuus, kun ne sanoo, selvä. Sitten se edelleen katsoo, että no niin, menkää tekee. Tehdään sitten siisti pino. niin. Mutta se on monesti myöskin siis sketsin myöskin siis se, että se hauskuus voi myöskin olla jossain siellä rivien välissä. Kyllä. Se voi olla siinä myöskin siinä tekemisessä ja muussa. Seuraava kysymys. Joo. Mitä neuvoja antaisit semmoiselle ihmiselle, joka haluaa käyttää huumoria selviytymiskeinona vaikeassa elämäntilanteessa, mutta ei tiedä mistä aloittaa? Ehkä huumoriin tarvitaan kaksi. Mä vähän niin kuin, että se kaveri on se, että jos niin kuin löytää semmoisen friendin, jonka kanssa niin kuin ollaan samalla aaltopituudella. Ja onhan se täysin selvää, että, niin kuin, että kyllähän huumori on selviytymiskeino. Että siihen nyt niin kuin on jo lääketieteellisetkin perusteet. Että kyllä se niin kuin monessa asiassa niin kuin auttaa kääntämään ajatuksia vähän toiseen malliin. Että jos itsekin tietää, että kun joskus menee niin synkkiinkin ajatuksiin, niin sitten sieltä on niin kuin vaikea päästä pois. Sitten, huumorilla on siellä on se ovi. Se ei välttämättä se ainoa ovi, mutta se on yksi niistä ovista, mistä sieltä voi niin kuin livahtaa pois siitä huonojen ajatusten, kun se vaan jatkuu ja jatkuu. Ja siellä niin kuin, sitähän piisaa. Sinne ihan perille asti. Niin totta kai se ystävä sitten, ja sitten kun se omia asioita uskaltaa niin kuin kertoa toiselle niin kuin rehellisesti, niin se on myös aika vapauttava sitten siinä käsitellä niitä omia heikkouksia. Tai sanoa, että mä oon tämmöinen ja mä en osaa ja sitten älä nyt viitsi, se on mulla on samanlainen. Siitä se lähtee se. Ja sitten ollaan jo niin kuin nauramassa vähän sille itse. Menee huonosti. Kato nyt totakin. Niin. Ehkä se itselle nauraminen on tänä päivänä vähän niin kuin, sitä voisi olla vähän enemmän. Ja sitä voi harjoitella. Sitä voi harjoitella ja sitten siitä myöskin tulee sitä niin kuin vähän paksumpaa nahkaa. Se nahan paksuuntaminen, niin se vähän niin kuin auttaa kestämään tässä elämässä niistä vastoinkäymistä, mitä tulee. Ja siihen auttaa huumori. No, huumorilla pystyy paikkaamaan monta reikää. Että tietysti se, just tässä tulee tähän niin kuin loukkaantumiseen, että huumorilla sä voit, niin kuin, että se vaan niin kuin menee vesihanheen selästä, kun tulee joku juttu vastoinkäyminen. Tai sitten sä otat sen niin raskaasti. Ja sitten kun niitä tulee pikkuasioita, niin sitten sä oot siellä syövereissä ja sinne saa mennä. Itse vaikeana, kun on ollut vaikea masennus, niin mulla on itsellä ollut kaikki paras lääke on ollut huumori. Ja se, että kun perhekin on niin kun opettanut sen, että niin kun ei välttämättä ole heikkous, vaan voi ajatella myös sitä, että on niin kun lahja. Niin kun se, että osaa käsitellä asiat huumorilla. Niin. Ja en välttämättä olisi tässä, jos ei mulla olisi ollut huumoria koko elämää läsnä. Niin, aivan. Eikä mäkään tässä. Mutta niin kuin sanottu, se on yksi työkalu. Varmaan niiden monien joukossa. Mutta niin kuin, kyllä sitä kannattaisi kokeilla. Ne on niitä basic juttuja vaan, että mennään ulos ja olla kaverin kanssa ja löytää ne ystävät. Ja tietysti se on helppo sanoakin, sitten jos on oikein vakava masennus ja näin tällainen. Vertaistukia se, että puhuu asioista, ettei padon niitä. Niin. Sen saisi opettaa nykyään koulussa niin kuin lapsista asti, että aina kannattaa kertoa kaikki. Niin. Ja sitten siinä on myöskin ihan niin kuin se paha fiilis, niin kuin ruokkii pahaa fiilistä. Niin kun sitten se huumorin oven päästää auki, niin sekin myös rupeaa tuottamaan sitä hyvää oloa. Kyllä. Ja tämmöistä. Mielihyvä hormonit lähtee. Kyllä. Dopamiinit lähtee liikkeelle. Kyllä me se tiedetään, niin kuin sanoin se lääketiede. Niin. Kyllä. Jos ei muuten, niin kyllä Saarinen ainakin sitten tietää viimeistään.
Ja kyllähän huumoriohjelmat on kanssa tietysti sitten semmoinen, että jos sen sitä kaveria on, niin kyllä niitä niin valkkaako sitten mitä rupeaa kattoon esimerkiksi. Niin. Kyllä. Kattooko ohukaisempi ja paksukaisen? Niin. Vai Charlie Chaplinia? Niin. Kyllä. Sitten lopuksi klassinen kysymys. Aha. Mikä on elämäsi hauskinta ja oudoin sattumus, joka ei ole ollut käsikirjoitettu? Nyt on niin paljon juteltu, että nyt tossa kyllä nyt lyö tyhjää. Mitäs mä keksin? Hauskin kokemus. Se on ihan Kanada. Päätetään siihen. Kanada. Joo. Kiitokset. Yes. Kiitos Timo. Hei. Moikka. Kiitoksia. Kiitos. Ja palataan Kanadalle. Moi.